mieltä. Tästä voisi tehdä jonkun laulun tonne myrskyisen satamaan ja pistää menemään. Kello on vasta vielä 5:12. Niin on. Kuule. Mä oon ihan hengästynyt. Mä oon niin paljon tässä luullut. Kuule. Katsotaan mitä kuullaan, nähdään ehkä vielä koetaan tästä vitsi. Ei ole hämmästyneitä tekijöitä paljon. Mä rakennan kohta jonkun raketin, niin mä pääsen. Sun ei tarvitse, älä mieti liikoja niitä alumeeniöitä tuo. Hotellikin olisi jo pelkästään tosi Hei. kiva. Kyllä. Hotelliromantiikka. Voitaisiin lähteä huomenna, Niin ei voitais. kahta sanaa tapaa. Ei muuta. Mutta tää menee ylläs, mutta katsotaan vaikka aamulla. Joo. Noniin, jes. Mieti tonne taivaan satamaan puolelle, niin kuin täältä hanhet lähtee niin kuin kolmistaan. Mitähän. Sinne tänne, kun toinen pitää mikki meikäläiselle. Sinne tänne, kun vielä jopa tälle päivälle kaikille sytäri-enkeleille. Esimerkiksi niille, jopa näille naisille, kontarille, jopa ei pelkästään aivilla, kaunille, ihanalle, kurville, tietenkin, hei, sydämelle välittämisen puolella, huolella, joka puolella, niille kaikille ihanille kontarille, viimeisille välille, muutenkin heille, jokaiselle ystävän naapurille, hei, kannattaa ihan samalla lapsiperheille, kuitenkin kaikille kuuntelijoille, takarivin rasti, Päijät-Hämeenlahti, siellä on tahti, täällä Myttiksen raahti, mikä Päijät-Hämeenlahti, se on kotipoitsi, naisen lahti, täällä ollaan synttäripäivää, joka hyvälle teille kaikille, takarivin rasti, Päijät-Hämeen loistaa. Mitä tää on ilta, kun viimeinen tahti teille tästä.